Moi. Tämänkertainen asiakaskysymys käsittelee Jiran Excel-eksporttia. Eli Jirassa oli vielä muutama versio takaperin natiivi Excel-eksportti, mutta se on nyt Atlassianin toimesta poistettu. Ja tällä hetkellä tarjolla on vain CSV ja HTML ja XML-eksportit. CSV tietysti toimii Exceliin, mutta ongelmana tässä on esimerkiksi UTF-8 merkistöjen handlaus ja muutama muukin rajoite. Eli tutkitaan hieman tällä Marketplacein hakukoneella, mitä export-työkaluja löytyy Jira-serverille. Tässä 5 suosituinta on saanut myös tämän Marketplace-tiimin suosituksen, ja niinpä lähdetäänkin tutkimaan näitä tarkemmin. Jos katsotaan vähän näitä numeroita, eli kuinka moneen serveriin se on asennettu maailmalla. Nähdään, että nämä 5 ensimmäistä on myös ihan omassa sarjassa, eli yli 1000 asennusta, lähes 2500 asennusta tällä Exporter-nimisellä työkalulla. Sitten täältä scrollataan alaspäin, niin löytyy myös ihan mielenkiintoisia tapauksia, toki paljon vähemmän asennuksia, mutta syy voi johtua siitä, että tämä on paljon uudempi sovellus, eli joku on tehnyt ilmaisen Exporterin selkeästi siihen tarkoitukseen, kun tämä ominaisuus on Jirasta poistunut. Eli tämäkin on ihan mielenkiintoinen työkalu, sillä saadaan perusjutut tehtyä, hoidettua se UTF-8-ongelma ja muut jutut kuntoon. Helppo ja simppeli. No niin, tässä mulla onkin nämä 5 maksullista ja vielä ekstrana tämä yksi ilmainen plugini listalla. Eli kun haetaan sitä Excel-eksportointikyvykkyyttä, niin nämä on oikeastaan varteenotettavat vaihtoehdot. Ja kuten mainittu, niin 2 näistä erottuu omaan luokkaansa jo hinnan puolesta, mutta myös toiminnallisuuksien puolesta. Eli tässä molemmissa on mukana template-käytäntö. Ensimmäisessä templateja useille formaateille, eli muutakin kuin Excelia, voi olla Wordia, PDF, HTML. Ja sitten tämä Better Excel Exporter on selkeästi kovin ja paras valinta silloin, kun me halutaan Exceliin, jossa meillä siis voi olla Excel-työkirja tai Excel-faili-templeitti. Katsotaan vähän, miltä ne näyttää täällä sitten omilla esittelysivuilla. Eli otetaan nyt tämä yleiskäyttöinen exporteri, Expandit-nimisen firman tuottama. Ja tällä tosiaan me pystytään käyttämään templateja Wordille, jossa nyt näkyy niin hyvin paljon noita fieldejä Jirasta voidaan ottaa siihen mukaan. Käyttöliittymässä se exportti löytyy sitten sekä issuelta, yksittäisiltä issuelta itseltään tai sitten listalta issueita. Eli jos me on tehty haku, search-listaus, niin voidaan sitten polkaista siitä kaikki tulokset käyttäen tämmöistä templateä ulos. Eli ylivoimaisesti monipuolisin ja monikäyttöisin, jos tarvitaan. Sitten Better Excel Exporter for Jira, nimenomaan Excelille räätälöity high-end exporteri plugini. Ja täällä sitten vahvuuksia on ehdottomasti se, että me voidaan hyödyntää niitä Excelin omia ominaisuuksia niissä templateissa tai esimerkkipohjissa, joita voidaan käyttää. Eli voidaan importoida suoraan pivottitauluun tavaraa. Eli nyt aletaan puhua sitten jo vähän niin kuin tällaista hyvin kevyestä BI-tyyppisestä hommasta. Tai sitten tuoda formatointeja, filtereitä, kaavoja ja näin edespäin. Eli voidaan niin kuin automaattisesti käsitellä sitä dataa Excelissä sen tuonnin jälkeen. Täällä on hyviä esimerkkejä. Kolmantena listalla on Big Template to PDF, Word and Excel. Tämä $800 maksava plugini on kätevä, jos tarvitaan taas kerran niitä templateja, mutta pääosin niin, että aina yksittäisestä issuesta halutaan tehdä se eksportti. Yksi asiakas kertoo, että he käyttää tätä siihen, että lähetetään esimerkiksi reklamaatio-tikettejä alihankkijalle,
jotka on siis tallennettu Jirassa, ja näistä halutaan sitten mukavan näköisiä, helposti luettavia, printattavia lomakkeita sille loppukäyttäjälle, eli tässä tapauksessa alihankkijalle. Niin vahva tällaisessa käyttötarkoituksessa. Tärkeää muistaa, että tällä ei voi tehdä helposti useamman issuen, eli issuen listauksen eksportointia mihinkään muotoon. Mutta silloin kun tarvitaan yhdestä issuesta eksportti, niin tämä on hyvä. Sen jälkeen onkin sitten kaksi kovaa kilpailijaa listalla, eli Impex ja Exporter, Export Issues to Excel, CSV ja PDF. Hintavertailussa sijoittuvat tänne edullisempaan luokkaan aika lähellä toisiaan. Tämä Impex oli hyvin mielenkiintoinen siinä mielessä, että tässä tulee mukana myös attachmenttien eli kuvien eksportointia, itse asiassa laajentaa tätä search-näkymääkin sillä, että me pystytään tuolta tai hyödyntää search-näkymään sillä, että voidaan noita issueita esikatsella tuossa myös kuvien osalta ja sitten pystytään eksportoimaan ne kuvat ja myös kommentit. Ja tämä on kätevä myös siinä tarkoituksessa, jos halutaan siirtää Jirasta Jiraan issueita, niin me voidaan eksportoida ne ja nämä liitetiedostot eksportoidaan erillisiin kansioihin, jotka sitten pystyy periaatteessa sieltä uudelleen käyttämään importtivaiheessa suoraan niille issueille linkkeinä tai sitten skriptin avulla tuoda ne sieltä varsinaisiksi attachmenteiksi. Eli tämä on yllättäen kätevä Jirasta Jiraan datasiirroissa myös. Mutta toki niin kuin arkistointia ja muissa tarpeissa kätevä. Eli tähän on rakennettu aika paljon näitä toimintoja. Tukee Exceliä ja HTMLää. Toi pikkasen kalliimpi plugini Dicer-nimisen firma, joka on myös tunnettu plugin-valmistaja, niin heiltä löytyy sitten samanlainen listasta lähtevä eksportointitoiminto, jossa on myös rakennettu ihan samalla tavalla eksportointikyvykkyys niille kuville ja kommenteille. Tässä oli vielä bonuksena tällainen issueiden linkitysominaisuus, eli me voidaan kahdesta eri Jira-projektista tai vaikka eri Jiroista tuoda ja importoida tavaraa yhteen Jiraan ja luoda linkkejä näiden avulla. Toki se vaatii askartelua siinä Excelissä, että me saadaan ne linkki, ID tai muut tunnisteet, millä kentällä me ne linkitykset sitten, minkä kenttätiedon perusteella ne tehdään, niin ne pitää laittaa kohdilleen, mutta sen jälkeen tällä voi tehdä noita linkityksiä. Eli palataan listaan, niin yhteenvetona löytyy aika monipuolisia eksporttereita ja importtereita samalla havaittiin. Jos tarve on se, että halutaan niitä templateja hyödyntää useita formaatteja, niin silloin tämä ensimmäinen exporter. Jos halutaan vahvoja Excel-kyvykkyyksiä, esimerkiksi pivot-tauluja, kaavoja, formatointeja ja muita kaikkia tällaisia soveltaa automaattisesti niihin eksportoituihin listauksiin eli Excel-faileihin, niin silloin ehdottomasti tämä Better Excel Exporter-plugini. Jos taas templateit on tarpeellisia yksittäisen issuen eksportointiin, niin silloin tämä. Ja sitten oikeastaan ainoa valinnan paikka on tämä Impex ja Exporter, Export Issues to Excelin välillä. Eli tuo oli se Dicerin työkalu, tämä hieman edullisempi. Niin nämä oikeastaan tekee samat asiat. Exportoi listauksia tehokkaasti Excel-muotoon, hoitaa ne enkoodaukset, UTF-8 sun muut, eli suomeksi ääkköset ja pilkut ja heittomerkit toimii. Ja sitten vielä sen lisäksi niin saadaan kuvat, attachmentit, munkin tyyppiset attachmentit kuin pelkät kuvat ja kommentit. Ja lisäksi vielä Dicerin toteutuksessa oli toi linkkien luonti siinä importtivaiheessa. Sitten jos halutaan vaan pelkkää tavallaan soluihin eksportoida niitä Jira-kenttiä, eli
puhdasta listausta ulos, niin silloin saadaan ilmaisellakin pluginilla hoidettua. Ilmaisissa on aina hyvä muistaa se, että helppo ottaa käyttöön, mutta koska siinä ei ole lisenssimaksua, niin ei ole myöskään mitään takeita sille tuelle. Toki kaikki Marketplace-pluginit, niin Atlassian edellyttää, että tukea on tarjottava, vaikka se olisi ilmainen. Niin se kannattaa muistaa, että sitä voi pyytää ja todennäköisesti saakin tukea. Mutta tässä listaus toivottavasti oli apua, eli oikeastaan joka tarpeeseen löytyy plugini, kun vaan eka löytää taas kerran sen oman listan niistä kriteereistä, mitä on hakemassa. Kiitos.